No niin, nyt Riksa sai tällaiseen kuoren. Ai, se on kirjekuori. On muuten vaikeet yhden käden. Mä en tiedä näkyykö. Mä en auta silleen, että näkyy. Kaiken maailman fucking mainostaja. Velhopalvelut. Tää onko tämmönen kiva juttu, tämmönen tasku. Missä ei sit oo mitään muuta kuin velhopalvelu yleisön toiminut. Ei, tää on tämmönen hieno sinetti. Onko se semmonen? Tää tarvii jotain terävää nyt. On kynä. Kynä, missä meidän lottokynä on? Tossa meidän legenda. Siitä näette legendaarisen Mellaitke-studion lottokynän. Toimiiks tää vittu? No lauta. Lottokynäkin hajoku, niin... Ei jumalauta. Tää oli teippi. Mä luulen, että se oli kiinni tolle paperissa, mutta se olikin tommonen... Outo teippi. No, aukasin mä sen sitten. Ai, täällä on... Huipputelevisiota kotiisi 90 kanavalla. Juman kautta 90 televisiokanavaa. Se on siinä. Se on siinä. Saakeli, nyt ollaan niin porvaria. Nyt ollaan niinku niin porvaria. Kyllä. Se on kato, 90 kanavaa tarvii olla kyllä. Onks siellä vielä jotain tuolla? Jotain fucking sopimuksia. Nyt koitetaan, toimiiko tämä Scheissendaaleni tässä meidän hienossa Linux Digiboxissa. Moitami, mikä biisi sulla tuo kesän? Mä jorasin ihan täysin silmi aamulla, koska oli siinä koulu ketju. Vasi, seikka! Joo, kaikki semmoset pitkät. Tästä hienon kapulaan katsotaan, toimiiko. Mennään nyt vaikka MTV3 Max. No service. Tonne se edes menee. Pitikö tämän sen väärinpäin? You have no right to this TV. Mitä hittoa? You have not right to watch TV. Että silvis. Koitetaan toisella rikiboksilla täältä. Hiljaa, Kynvo, hiljaa siellä niin kuin minä menen tähän Humaxin koneeseen. Katsotaan, toimiks tässä. Mistinköhän mä sen väärinpäin? Onks tää nyt niin vamman, ettei tää nyt? Koitetaan ihan vaan tällä biisiä ilkeästi mennä vaikka kattoa. Oi! Toimii! Kyllä! Se on nyt siinä. Se on siellä. Toimii. Luukku kiinni ja... Ilmaisia kanavia.